Kyllä, mutta nyt on kello pykälässä, eli nyt kello on 10 yli 1 ja samalla rakenteella jatketaan, eli annetaan estradi jälleen Jukalle ja Leenalle. Ja nyt on aiheena palvelutarpeen tunnistaminen ja kuntoutuksen ohjaaminen ja samalla yhdistetään tämä monialainen yhteistyö ja palvelupolkujen rakentaminen tähän ja keskustellaan niistä sitten yhtä aikaa. Olkaa hyvät Leena ja Jukka. Kiitos paljon. Ja niin kuin huomaatte, Marko katon läkee heti läpi, että joskus motivointi voi olla manipulatiivista. Tätähän ei virallisesti, varsinkin me ei itse asiassa motivoivaa haastattelua, mutta koulutettu siihen. Ja siellä meillä tullaan, mä tulen myöhemmin kertomaan siellä, että sen sydämessä aina sanotaan, että se ei saa olla manipulatiivista, mutta varsinkin kenellä on lapsia, niin tiedätte, että kyllä välillä joutuu käyttämään vähän kikkoja, mutta se sydän pitää silti olla siellä paikalla. Silloin se niin kuin vahvistuu edelleen. Ja huomaatte, kuinka mekin ollaan tässä nyt laitettu noita reaktioita, niin reaktioita saa laittaa kanssa. Ja nyt meillä tässä kakkososiossa, niin teiltä kysyttiin kysymyksiä, niin me yritettiin poimia nyt tämän Leenan kanssa sieltä sellaisia kysymyksiä, koska nämä on ollut tosi hyviä. Mä tuun vielä itsekin, mä ihastelen, että te osaatte tosi hyvin kysyä oikeita asioita. Niin täällä on esimerkiksi, mitä kaikkia työkykyä, työllistymistä ja hyvinvointia edistäviä palveluita on mahdollista hyödyntää. Mitä minun tarvitsee tietää etuusjärjestelmän vaikutuksista eri palveluihin, niin Leena on varmaan siirtymässä kohta näihin asioihin sitten. Ja mä otin vaan, me vaan nyt, joku väri otettiin, niin mä otin sitten tuolta 2 alempaa nappasin. Asiakas ei tunnista omia haasteitaan tai olemme eri mieltä palveluiden tarpeesta. Miten näissä tilanteissa voisi toimia? Miten muutospuhetta ja asiakkaan motivaatiota voisi herätellä? Niin me siirrytään näihin kysymyksiin nytten. Ja päästään sitten Leena sinut eteenpäin. Mä vaikka lopetan oman jakamisen, niin sä pääset jakamaan ensimmäisen osion. Ole hyvä. Yes, kiitos. Eli tosiaan, kuten Jukka tuossa sanoi, niin etuuksista nyt tässä kohtaa muutama sana. Voi olla, että nämä on hyvinkin tuttuja asioita teille, mutta kuitenkin halusin nyt koota sellaisen tietyn paketin nyt näistä. Mutta joka tapauksessa niin työttömyystukia on siis 3 erilaista ja sellainen pääsääntö on, että yhtä tukea kerrallaan voi saada ja tosiaan ei voi saada samaan aikaan tukea esimerkiksi työttömyyskassasta ja Kelasta, vaan toisesta kerrallaan. Ja tuossa on nyt noin muutamat tuossa taulukossa lueteltuna sellaiset niin kuin perusasiat. No, taloudellista tukea on saatavilla työnhakuun ja työllistymiseen, noiden työttömyysetuuksien lisäksi siihen työnhakuun ja myös kouluttautumiseen on saatavilla tukia. Matkakustannuksia voidaan korvata ja on muutosturvaa esimerkiksi irtisanotuille henkilöille ja tämäkin sisältää sitten koulutusmahdollisuuksia. Ja sitten on koulutustukea kautta koulutuspäivärahaa saatavilla omaehtoisen opiskelun ajalle. Ja sitten ihan jos yritystä haluaa perustaa, niin starttirahaa ja sitten palkkatukea on saatavilla työnantajalle. Ja no sitten näiden erityisryhmien tukia, niin muun muassa nuorten etsivä työ ja nuorten työllistymispalvelut, niin niitä tarjoaa kunnat. Ja sitten myös, no tuossa on vielä vanha, TE-palvelut, se on nyt ihan, aina täytyy miettiä, että miksikä niitä entisiä työllisyyspalveluita nyt sanotaan, kun ne ovat työvoimaviranomaisia, mutta TE-palvelut on kuulemma oikea termi. Ja sitten maahanmuuttajille kotoutumistukea ja sitten on myös erilaisia palveluja ja tukia osatyökykyisille. Kelan sivut on ihan superhyvät nyt, kun haluatte näistä saada lisätietoa. Ja Kelan asiantuntijat, heitä olen monesti itsekin hyödyntänyt, että todellakin sieltä saa sitä apua sitten aina tietyn asiakkaan asioissa kyllä hyvin. No, lukuisia muutoksia, kuten tuossa aiemmin sanoinkin, niin tuohon työttömyysturvaan on nyt erityisesti siis viime vuonna, 2024 vuonna tullut, ja varmaan tänä vuonnakin tulee vielä lisää, mutta näissä on välillä niin kuin vaikea pysyä edes perillä, että mitä kaikkea heikennyksiä on nyt tähän tullut, mutta tosiaan toi ihan lähtien kansaneläkeindeksin jäädytyksestä, että käytännössähän se ansiopäivärahan määrä on niin kuin joka vuosi jonkin verran muuttunut, kun elinkustannukset on muuttuneet, mutta nyt olikohan se nyt vuoteen 2027 mennessä, niin
niin tätä tarkistusta ei niin kuin tehdä enää, vaikka elinkustannukset nyt sitten muuttuisikin. Ja sitten nämä lomakorvauksia, niitä on jaksotettu, eli jos on lomia pitämättä, kun olet nyt sitten, sut on irtisanottu ja sulla on lomia, niin sitä työttömyysturvaa rupeat saamaan vasta sitten sen loman pitämisen jälkeen. Sitten on omavastuuaika siinä työttömyyden alussa, niin sitä on pidennetty. No se on nyt 7 päivää, tai aiemmin se oli 5 päivää. Lapsikorotukset on poistettu ja sitten samoin tämä suojaosuus, eli käytännössä ansiopäivärahan määrä niin kuin pienenee. Vuorotteluvapaa poistui ja sitten myös tämä ansiopäivärahan porrastaminen, eli kun olet ollut 2 kuukautta työttömänä, niin sitten se siitä perustasosta tippuu 80% ja sitten siitä vielä 75%. Olikohan se nyt sitten 8 kuukauden jälkeen voipi olla. Ja no palkkatuki, se ei enää kerrota työssäoloehtoa. Ja aika paljon on näitä tiukennuksia tosiaan nyt tullut näihin, että siihen nähden, että kun ajatellaan, että mikä on työmarkkinatilanne yleisesti ottaen, niin se ei välttämättä, nämä kaikki tässä eivät sitä motivaatiota niin kuin lisää, koska et siitä huolimatta, vaikka sun etuuksia heikennetään, niin välttämättä kuitenkaan pääset syystä tai toisesta töihin. Työpaikkoja ei ole avoinna, taikka sitten on kohtaanto-ongelma, taikka sitten sulla ei ole sitä työkykyä edelleen, niin sillä lailla on niin kuin hankala yhtälö nyt, kun ajatellaan, mun näkökulma on koko ajan haavoittuvassa asemassa olevien henkilöiden siinä heidän niin kuin tilanteessaan, niin tavallaan tässä tulee todella monesta suunnasta nyt sitä painetta, varsinkin taloudellisesti pärjätä. Mutta Jukka voi ottaa sitten siihen motivaatioasiaan tarkemmin kantaa. Hetki vaan, mulla meni nämä diat eteenpäin. Tässä on nyt sitten tilanteisiin, kun on sairautta, työkyvyttömyyttä tai kuntoutukseen tarvetta, niin mitä etuuksia siis on. Ja tosiaan, jos nyt työkyky on heikentynyt sairauden tai vamman takia pitkäaikaisesti, niin voi hakea sitten kuntoutustukea tai vaihtoehtoisesti työkyvyttömyyseläkettä. Mutta yleensä näitä voidaan sitten myöntää vasta aika pitkän ajan päästä, eli se oli se noin vuosi, kun sitä sairauspäivärahaa on saanut. Ja kuntoutustukea ja kuntoutusrahaa ei voi saada samaan aikaan. Ja sitten tosiaan Kela maksaa kuntoutustukea ja työkyvyttömyyseläkettä ja taikka sitten työeläkelaitos. No, palvelut ja etuudet ja niiden yhteensovittaminen. Tämä on aikamoinen viidakko ja olen kyllä joskus kuullut, että vertailun vuoksi millainen viidakko Ranskassa on, mutta sanon silti, että Suomikin on aikamoinen viidakko sekä myös palvelujen osalta, mutta myös etuuksien osalta ja se, että ne aika huonosti sopii siis yhteen. Se on toki niin kuin sen yksilön näkökulmasta hyvin, hyvin haastavaa, mutta se syy on siinä jo vuosikymmenten taakse, että nämä niin kuin erilaiset sosiaalipoliittiset järjestelmät, niitä on kehitetty toisistaan erillään ja sitten ne perimmäiset tavoitteet on niin kuin vaihdelleet jonkun verran toisistaan ja sitten ne myös aikojen saatossa on muotoutunut tietynlaisiksi. Ja se, että sä saat nyt rahaa, tukea, taloudellista tukea, niin se toki niin kuin auttaa monen asian ihan siihen elämiseen, mutta se, että jos sä et saa sitä siihen varsinaiseen syyhyn sitä palvelua, taikka niin kuin tilanne ei muutu siis miksikään, niin se muodostuu ongelmaksi. Ja sitten tulee juurikin tätä, että nyt kyseenalaistetaan hyvin paljon koko työttömyysturvajärjestelmä ja muut etuudet. Ja niin kuin se sellainen ajatus on tällä hetkellä, että ihmiset hyväksi käyttää järjestelmää, ovat vaan laiskoja eivätkä mennä töihin. Ja tavallaan tämä puhe on niin kuin tosi kovaa kyllä. Mutta sitten samanaikaisesti me eletään siinä ristiriidassa, että niitä palveluja, vaikka näytin sen pitkän litanian ja listan niitä, että on palveluja, mutta fakta on, että kaikki eivät tiedä niistä ja niitä ei vaan tarjota, niin ja todellisuudessa se palveluvalikko voi olla niin kuin suppea.
Sitten yksi tärkeä seikka on myös, että tätä tutkimustietoa on hyvin heikosti palvelujen ja etuuksien yhteensovittamisesta vielä olemassa, mutta tällainen sosiaaliturvakomitea on toiminut jo useita vuosia ja he siellä koittavat pähkäillä näitä. Nämä siis työikäiset ja työttömät on tietenkin vain yksi väestöryhmä, että sitten me on ne vanhukset ja lapsiperheet ja kaikki muut siinä lisäksi, että se on aikamoinen himmeli, mutta siinä oli 10-vuotinen se sosiaaliturvakomitean toimeksianto, niin ehkä sitten muutamien vuosien kuluessa niin sieltä saataisiin oikeasti sellaisia ehdotuksia, että niitä voitaisiin lähteä sitten niin kuin järkeistämään. Ja tämä yleistuki nyt on sellainen yksi konkreettinen esimerkki tässä, että sen tarkoitus on siis yhdistää useita nykyisiä tukia yhdeksi tueksi ja sitten tavallaan niin kuin vaan just yksinkertaistaa sitä prosessia. Että se toki on sen henkilön kannalta niin kuin, ja varmasti myös etuusjärjestelmän kannalta ja ammattilaisten näkökulmasta se olisi niin kuin selkeyttävä. Että tavoitteenahan on niin kuin puheissa ollut, se on nyt esimerkiksi Orpon hallitusohjelmassa mainittu, että saataisiin yksi yleistuki, missä on se sellainen perusosa elämistä varten ja sitten asumista varten ja sitten siinä on lisäksi tämmöinen harkinnanvarainen osa, niin kuin mikä on sitten ajateltu viimesijaiseksi turvaksi. Ja se 26 vuonna tulisi sitten työmarkkinatuen ja peruspäivärahan tilalle tämä yleistuki. Mutta sitä valmistellaan tuolla kulisseissa parhaillaan. No sitten erityisiä haasteita nyt niin kuin tähän niin kuin palvelujen ja etuuksien yhteensovittamisen osalta, niin se, että nämä kannustinloukut on ihan niin kuin selviä, että aina sen työn vastaanottaminen ei ole ollut kannattavaa. Toki nyt tilanne voi niin kuin muuttuakin, kun niitä etuuksia on niin kovasti leikattu. Ja sitten erityisesti just vammaisten osalta niin se etuuksien ja työn yhteensovittaminen on niin kuin hankalaa, että se on niin tarkkaa se, kuinka paljon saa tienata ja sitten se takaisinperintä on erittäin ikävä ihmiselle, joka on muutenkin tosi tiukilla. Ja sitten se, että moni asiakas niin kuin varmasti tiedätte, tarvitsee tukea siihen, että ne pystyy selviämään tässä byrokratiaviidakossa ja heille löytyy se oikea etuus ylipäätään, mihin he on oikeutettu. Ja siihen he tarvitsevat ammattilaisen apua ja tukea, ellei ole nyt itsellä sellaista läheistä, joka sitten sitä asiaa heidän puolestaan toimii. Mutta myös niin kuin sitten nämä erityisryhmät, että esimerkiksi nuoret tai kenellä on muuten nyt sitten hankalia tilanteita maahanmuuttajilla esimerkiksi, niin tarvitsee just näitä yksilöllisiä monialaisia palveluja. Ja vaikka me Suomessa ollaan puhuttu monialaisten palvelujen puolesta ja 20 vuotta se on ollut semmoinen päivän sana, niin silti sitä ei vaan osata tehdä ja väitän tämän nyt ihan täydessä sydämestä, että se on todella vaikea laji ja se on juurikin nimenomaan harvoin siitä työntekijästä kiinni, koska se pitää mennä niin kuin monen hallinnollisen tason läpi, jotta se oikeasti toimii se yhteistyö ihan sieltä, niin kuin ihan lähdetään strategiasta asti ja sieltä sitten ne eri esimiestasot ja sitten lopulta sinne ruohonjuuritasolle. Se on vaikea laji. Mä halusin ottaa tähän nyt ihan, kun haluatte tietää, että mitä niin kuin pitää tietää palvelujen ja etuuksien yhteensovittamisesta, niin mä otin nyt työkokeilun siis esimerkkinä tässä jotenkin, että mitä kaikkia näkökulmia siinä pitää huomioida. Ja tässä on pahoittelut paljon tekstiä, enkä sitä nyt lähde siis käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta saatte tosiaan nämä diat, niin voitte sitten palata. Mutta juurikin esimerkkinä, että sairauspäivärahaa jos saat, niin silloin ei voi osallistua työkokeiluun, koska se henkilö ei niin kuin lähtökohtaisesti ole työkykyinen. Mutta sitten jos se työkokeilu on osa ammatillista kuntoutusta, niin silloin saa kuntoutusrahaa. Ja siinäkin on omat edellytykset sitten, että kuntoutussuunnitelma pitää olla. Toimeentulotuki ei estä työkokeiluun osallistumista, mutta sitten nämä eläke-etuudet, niin silloin on tiettyjä tilanteita, kun voi osallistua työkokeiluun. Ja ainakin vammaisten osalta niin on tässä, että se ei ole niin lainkaan niin kuin sanottua, että se on mahdollista, koska sitten voi menettää koko eläkkeen pahimmassa tapauksessa,
menee niin sanotusti nyt mokaamaan tämän asian. Ja sitten opiskelijat, niin on vielä oma. Että opintotuki ei estä työkokeilua, mutta sitten se etuuksien yhteensovittaminen, niin se pitää tarkistaa sieltä Kelasta. Ja tämä jotenkin otin esimerkkinä, että puhutaan nyt yhdestä palvelusta, siis työkokeilusta, niin että se on jo niin kuin, tässä on näin monta osa-aluetta, mikä pitää huomioida. Ja sitten kun puhutaan nyt jostain muusta, työhönvalmennuksesta tai muusta ihan mistä vaan, niin ne on, se viidakko on ihan oikea sana kyllä tässä niin kuin kuvaamaan, mutta ne pitää jokaisen kohdalla täytyy tarkistaa ne asiat siis nyt Kelasta, että siellä on ne oikeat ammattihenkilöt sitten vastaamaan kunkin yksilölliseen tilanteeseen. Mutta mulla olisi nyt tässä niin kuin, palvelutarpeen tunnistamisesta ja arvioinnista, mutta mitä Jukka ajattelet, niin kuin, haluatko tähän kohtaan sanoa jotain? Mä en ole nyt nähnyt sitä chattikenttää enkä muuta, vai jatkanko tästä suoraan?